Huomenna mennään Korkeasaareen, Korkeasaareen, Korkeasaareen. Hei. Moi. Minä tarvitsen omenaa, porkkanaa ja sipulaa. Ok. Tässä on 540 grammaa. Käykö tämä? Joo, kyllä. Entä muuta? Joo, 2 keksiä. Onko keksiä tuoretta? Kyllä on. Suoran uunista. Kiitos, hei hei. Moi moi. Ja moottori yskyttää. Lähdetään vaan uudestaan. Hyvää päivää. Päivää. Miten voin auttaa? Tarvitsisin ostaa te paidan. Mikä koko? M. Mikä väri? Valkoinen tai harmaa ja kuviollinen. Mitä materiaalia? Synteetikka tai silkkiä. Paljonko se maksaa? 5 euroa. Missä voin sovittaa? Sovituskoppi on tuolla. Tämä on sopivaa. Otan tämän. Maksakaa kassalla, olko hyvä. Kiitos ja kuulemiin. Minät raaputtamassa, itseään toisiaan kaaputtamassa. Vatsaa raapivat, vaikka koko päivänsä. Lähdetään vaan